No niin, tervetuloa taas seuraamaan uutta Minecraft Let's Playtä. Ai että vähän lagii heti alkuun, mutta sellaista se on. Tässä silloin saatiin viimeksi tuo kellari valmiiksi ja nyt voitais käydä vaikka kaataa puuta. Tosiaan tämmönen ihan mukava tämmönen varasto tähän näin, niin voitais käydä kaatas vähän puuta nyt, niin saadaan tosta saadaan tehtyä chestää tonne noin valmiiksi. Oi. Meinaa vähän lagia. Uutta konetta ootellessa. Tosiaan mä varmaan taas leikkaan tästä ihan kiitettävästi tästä, tästä puuhakkuusta pois, joten palataan asiaan sitten, kun mun kirves on käytetty loppuun. Että tapahtuu jotain hienoa. No niin, nyt meni kirves paskaksi, niin saatiin 39 tommoista halkoa. Mä käyn vielä plänttää tosta taimia vähäsen ja päästään aloittaa chestien laittoa tonne noin. Sitten aletaan pikkuhiljaa tarvitteen lehmiäkin jo siihen, että saadaan pistettyä noi, mitkä ne nyt on, mitkä ne kehykset siihen. Se tietää vähän, että missä on niinku mitäkin. Oi voi, tää nyt, mihinkäs tohon voi pistää yhden kasvaan, tuohon voi pistää yhden, tohon, tähän. Näin. Nuo. Tosta noin ja hyvin tulee. Noin, 19 chestia siitä. Tonne ei mahtuukaan enempää. Ei muuta kuin alakertaa aletaan pistää chestejä paikalle. Eli mietin niinku, että 3 torneja ja sitten tohon päälle lehti. Että, niin, eikäs. Kai, ei, no voi. Näyttäis tehdä vaan tähän oven kylkeen. Sitten niinku aina se joka toinen on niinku chesti. Ja vaikka semmonen systeemi, oho, tosta väärään. Ei. No niin. Sitten meni se siinä niin. Mä koitan tehdä tämän nyt tästä. Noin. Ja sit tää käy itse käs kirves vielä tähän näin itselleen. Jos menee huonosti noitten pleissaaminen, niin pystyy sitten hajottaankin se joskus. Tosta tonne portaat, noin on sitä mainia varten, mutta jatketaan sitäkin kohta, mutta pistää nyt. Pistää dirtti tohon. Koristeen tosit joskus, niin toi ei mitään väliä, vaikka tässä on toi dirtti. Noin. Noin. Sitten vielä tää yksittäinen chesti tänne. Siinä on ihan kiitettävästi nyt chestejä, niin no, voidaan nukkua vaikka tää yö tästä näin ensin. Sitten mennä jatkaa maineja. Kurpitsat mukaan tosta. Eikö mä laittanut chestiin ne mun viitit? Joo, tuolla. No, kohta stäkilleen kurpitsa.
ruokkiis nää lampaat taas? Vaan tohon noin. No niin. Tää on mun tortsi takas. Joo noin. Näiltäkin alkaa olemaan mukavasti. Sitten vaan viitit takaisin chestihin ja jatketaan. Noin. Siidit tossa tonne ja tammentaimet noin. Palataan kohta, mä oon saanut nukuttua yön pois ja mennään mainaamaan. Saatan näin päin. No niin, jatketaan sitten tästä mainausta. Tosiaan taas niinku tuttuun tapaan se on yhdessä jaksossa, kun aloiteltiin tätä, että mä leikkaan sitten ne tästä nyt tätä kohtaa ja sitten kun jotain sanottavaa tai löytyy jotain, niin sitten niin mä otan avaan mikin ja leikkaan muuten kaiken turhan pois. Jees, palataan kohta. Sitten kun on tapahtunut jotain. Kato, no niin, sieltä sitä rautaa löytyy. Tosta gravelit, oi ja hiiltä heti perään. Pistää diorita ja sitten vaikka yksi komple tosta noin. Pidettyy tää järkevänä. Sitä tortsit noin ja kerätään noin samalla tässä kun annetaan jatkuvuutta tohon lattiaan. Oi, täältähän löytyy oikein kunnon ironisuoni. Näähäi. Sitten tosta vielä hiiltä mukaan. No. Oho. Oho. No. Oli hullusti koalia onneksi tossa tosiaan. No niin, palataan taas kohta asiaan, kun tulee jotain näyttämisen arvosta. No niin, kato, sieltä sitä ironia alkaa satamaan. Kohta se on iron fullit ja sitten iron työkalut vaan haltuhun ja sitten ei muuta kuin Timu farmaamaan. Tohoi. Paljos nyt on 14 ironia oikein jo. No niin. Jatketaan sitten taas. Jees. No niin, nyt täällä tuli päiväkin ja mut loppu tosiaan torchit. Päästiin sinne aika lailla nollakerrokseen, mutta paljonkohan täällä on mobeja nyt. Tulee vähän jigleemään paikkoja, että on turvallista juosta. Tuolla on yksi creeperi, harmi. Okay. Come fight me. No tää nyt yksi tappelu, tähän tää mossahtaa 3. Vittu! Nuo. Ja me ei edes tiputtaa gunpowderia, brah. No, saatiinpa ainakin ironia tosta mainausreissusta. 14. Ja mikä tietää, oi, mehän saadaan iron fullikin jo. Mutta se olkoon sitten vaikka ensi jakso asia. Joten kiitos kun katsoitte tämän episoden taas muu osalta. Kiitos ja näkemiin.